juice, niggas. Fucked up, jos ei oo jarruita. Sitä on ihan vitu paljon keveempi kuin muu. Joo, eli me ollaan nyt pulapatu tänne traktorimönkien luo ja täällä on nyt tänään tämmönen palju tilattu tänään paljuilla. Tässä on Matti, Anton, äijä. Äijä vaan pelleillään täällä tällä hetkellä, et ei mitään serious shittiä. Turkkilaiset yleensä. Alvin tuli ihan vitusti myöhässä. What's your name? Alvin. Mikä on sun menopelin vuosimalli? 2018. Tänään testissä Aixam 2012 töötti. Kai ihan vitun luu, mun veihe menee vaan 4,7, eiks niin Alvin? Äijän mittarin luku. Äijän mittarin mukaan 47. Ottaa kamat, sut on nähty. Hey, blow up. Yksi on vaan niinku eri puolella. Se sanoi, että joo, ei se enää ollutkaan niin hieno ja siinä olisi paljon vikoja. Antto, käy eteen. No, joo, eli päivä 2. Ollaan pulapatu taas tänne Robertin luo. Äijä Betsi. Täällä vaan tässä chillataan. Ei mitään erikoista. No niin Matias, mitkä fiilikset tästä? Joo, siis kun me ollaan niin vitu läskejä, niin alkaa niinku tuntua täällä maahan pohjassa, että siellä ei oo mitään. Niin kohta ois testis BK, vitun halvat nuksut. Sopii täksä niinku hintabudjetti ei oo meillä suomenruotsalaisilla niin kauhean kova nykyään. Tähän aikaan keväästä, niin BK siis. Nuksui, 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 ho. Can relate? Yeah. I'm taking my time. Mä oon turisteina. Turisteina. Tossa on ojaa. Ja meidän auto menee enää ojaa. Ei tässä ole mitään tästä elämästä. Nyt on aika mennä. Heippa! Sillä feiksillä on kaikkea tosissaan mega pekka. Tänään me ollaan etsimässä vähän ykiä täällä Tuusulassa. Meillä on vähän bad luck, me ei ole löytyy vielä yhtäkään. Näyttää kyllä vähän siltä, että me ei ole löytämäskään mitään tänään. En suosittele. No vähän valkoisen näköiset tällä hetkellä, se on ihan hyvä.
saatana perkele. Tää pitää niin vitusti ääntä tää vittu mopoauto. No älä. No niin, moikka kaikki! Ollaan tässä kuvaamassa näille pojille tommosta yhtä videota. Ollaan nyt liikkeellä menossa kauppaan. Tuossa Dennis vääntää rattia kovin ammattimaisesti. Ja se on nappisuoritus. Heti ykkösellä mennään parkkiin. Nyt mennään kauppaan. Me ollaan nyt täällä jännittävässä tilanteessa. Meillä on 2 kovaa kilpailijaa tässä. Vedetään moottorit täysiä. Antaa palaa! Ei. Moikka. Moikka! No niin, Tää kuvaat tää beton Joo, mut ei tää tarkenna. Onks se eikä tälleen? Lähtee yhtään eteen! Tiivistä mennyt palkkaformaisen väliin. Voi vittu. Äijät, se niinku käynnistyi ihan vittu hyvin. Meneekö tää Pornhubiin? Tällainen porhubi. Niin, käynnistyi hyvin, mut sit se vuosi ihan vittuna, että tuli kunnon lätäkkää. Niin nyt me laitetaan tiivisteet uuden. Ja kun sillä juottaa vähän ES, niin lähtee lentoon. Jos sä tosta